Alright, tällä viikolla ollaan menossa Seinäjoelle Business Festival-tapahtumaan. Ja just on tullut Helsingistä, haettiin vuokravaku meille tätä keikkaa varten. Tämän päivän tarkoituksena on kasaa kaikki tarvittavat kalusteet mukaan, tarvittavat työkalut. Ja ajellaan sitten Seinäjoelle, jossa me tänään myös laitetaan tavarat kasaan. Lähdetään katsomaan. No niin, nyt meillä on nämä kaikki livestreamiin tarvittavat työkalut tässä tilassa ollut testattuna. Ja nyt laitetaan ne kaikki kasaan, laatikoihin valmiiksi ja sitten sen jälkeen pakun kautta lähtee tien päälle. No niin, nyt ollaan saavuttukin Seinäjoelle. Vähän ruokaa matkaa. Lähdetään tapahtumapaikalle vielä. Viedään kamppeet sinne, sitten tutimaan ja huomenna tapahtumaa tuottamaan. Nyt ollaan päästy pelipaikoille. Mahat saatu täyteen, niin nyt alkaa sitten roudaus. Eli pitkä ilta vielä tulossa, mutta ei mitään, aletaan tekemään. Täällä alkaa olemaan järjesteillä ensimmäinen päivä pulkassa. Ollaan tosiaan laittu kamat kasaan. Täällä on muita näytteiden asettelijoita, ketkä tulee olemaan tämän tapahtuma-aikana täällä esillä. Ja sitten meillä on ruokailutilaa täällä, meidän Livestream Studio ja muutama mukavaa. Niin lähdetään nukkumaan ja huomenna aamulla uusiksi sitten tapahtumaa tuottamaan. Start of something beautiful, a love I've never known before. This feels so real. The day you swept me off my feet, you're better than I ever wanted. You're the one that I never saw coming, and I never want this to end. It's okay, 'cause you're worth the risk. Falling in love never felt like this. I wanna be where you are forever. There's nothing better than us together. Feel so young and I feel in love. You're a dream, I'm never waking up, no, no.
I see glimpses of a future made of me and you. I never want to leave, never. I think what we got will last forever. True love is so hard to get, and some people never find it. But you make me think that it still exists. And I never want this to end. It's okay, 'cause you're worth the risk. Falling in love never felt like this. I wanna be where you are forever. There's nothing better than us together. Feel so young and I feel in love. You're a dream, I'm never waking up. No niin, nyt meillä on striimi vedetty päätökseen ja samalla täällä on itse Business Festival-tapahtuma aika loppusuoralla. Tuolla on vielä kyllä mielenkiintoisia puheenvuoroja ja jotakin ohjelmaa, mutta tosi hieno tapahtuma. Paljon ollut tämmöisiä yhteistyökumppaneita, paljon kiinnostavia puhujia. Meillä on tullut tähän vieraaksikin sitten kiinnostavia henkilöitä haastatteluun. Haastattelu on vetämässä Sanna, Laitisen Sanna. Iso kiitos sille. Todella hienoa tekemistä, kuten myös Koskisen Markus, joka on ylipäätänsä laittanut koko tapahtuman pystyyn. Ja meidät on pyydetty myös sitten tuonne seuraavaan Business Festival-tapahtumaan tekemään live-striimiä, niin sitä sitten ootellessa lähdetään tuottamaan uudestaan. Nyt tässä kohtaa puretaan kaikki kamat, laitetaan tarvikkeet tonne pakuun ja lähdetään ajelemaan takaisin etelään päin. Ei muuta kuin ensi kertaa.